Kyllä, kyllä. Ja tää tärkeä asian puolesta. Kyllä tää on kyllä. Tää koululaisten mädätys pitää koittaa saada tuotua enemmän julkisuutta. Niin sehän on toivottavasti, että se on, mutta se on hienoa nähdä, niin kun, että se ei ole mennyt läpi kaikille tämä mädätys, mikä on kouluissa. Ja niin, ja eikös vanha sananlasku sano, että se koira älähtää, kehen kalikka kalahtaa, ja tämmönen haloo yhdestä tunnin mielenosoituksesta. no joo. Kertoohan se jossain on kipupiste, mihin nyt osuttiin. Kyllä. No kyllä sehän oli ihan kipupiste, että niin kun otetaan niin kun puheekseen, niin kun, että kouluttehan pitäisi olla kouluja ja eikä mikään tommosia. Ja sitten niin kun tämmönen vainoaminen yhdelle oppilaalle, niin se alkaa olla, että koko koulu ja rehtoria myöten, niin kyllä se on aika järkyttävää katsoa. Joo, että niin tämmöisiä kipupisteet pitäisi löytää enemmän, tuoda se totuus sieltä pinnan alle. Tämä kaikki, mistä koitetaan vaieta, miten nuorisoa koitetaan kasvattaa siihen, että islamisaatio olisi jotenkin hyvä asia. Niin. Pakko suvaitsevaisuutta tyrkyttää, niin eihän se niin voi olla. Kyllä jokaisen pitää itse saada valita. Joo, sehän on oma valinta. Ei se saa olla tällä tavalla, että pakotetaan. Ja sitten mun mielestä niin se rehtorin, että hänen turvallisuutta ei voi taata, niin se nyt on kaksi asiaa vaihtoehtoa. Joko hänellä ei ole minkäänlainen kontrolli siellä koulussa, mitä siellä tapahtuu, tai sitten hänellä on oma lehmä ojassa. Ja mä luulen enemmän, että on oma lehmä ojassa. Niin, ja kyllähän se kertoo jostain, että jos suomalainen kertoo oman mielipiteensä, mikä on, niin perustuu tosiasioihin, ja sen takia ruvetaan uhkaamaan turvallisuutta, niin meneehän se jotenkin väärin. No sehän menee ihan täysin väärin, että kun tämmöistä on, ja tällä tavallahan se ei saisi mennä eteenpäin. Mutta yksi asia on aivan varma, että jos näitä tulee lisää, niin kyllä me mennään sinne. Me ollaan paikalla. Me ollaan paikalla sitten.